Musta homo. Oi hemmetin. Homoja. Ehkä me ollaan. Koko liha. Kiisseliä. Pervojen. Appelsiinisoppa. Helvetti. Mörköjä. Ja nyt ulos täältä. Mulla on perunamuusia. Ossille! Aika nenäkäs tää uusi hip-soppa. Älä sinne selittää, sä oot jäänyt kiinni jo! Se pomo turpo kiinni. Mä arvasin sen. Sä olet koko lihapiivi. Kas niin. Kiiva ja hyvää tulloa. Kyllä. Sä olet homo. Mä rakastan sua. Seppo. Ismo, lopeta! Sillalta alas. Oi. Ai. Mulla just nyt alkoi särkeä hirveästi päätä. Ai. Joten... Seppo hei. Turpo kiinni. Ei muuta kuin lapsen teko. Ismon salaisella nakkikastikkeella. No ei tää haisis yhtä. Tää alakaappi on paljon parempi.